Moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Me ollaan Vaasassa. Meidän lomareissun ensimmäinen etappi on takana. Just hetkistä tultiin Vaasaan ja tänne meidän huoneeseen Heinellä. Tältä näyttää meidän hotellihuone täällä. Sitten lähdetään syömään. Kaikki on vaan ihan poikki, mutta pakko päästä syömään hirveänä. Kato mikä ilma. Näitä. Mikä tää on? Mikä tää on? Mikä tää on? Se on hyvä. Olipa harvinaisen hyvä ja monipuolinen ja runsas aamupala. Ehkä pientä jännitystä ilmassa, kun ei ihan hirveesti kuitenkaan aamupalaa maistunut. Niin. Me siis pakattiin kotona tämmönen yksi hotellilaukku, niin ei tarvinnut niitä kaikkia matkalaukkuja raahata sitten tänne sisälle. Ja nyt sitten taas tää voi jättää autoon ja napata vaan matkalaukut autokirjakodista. Me ollaan lentokentällä. Jee, kylmissään. Täällä on aika vilponen. Nella, sun pitäisi jättää takki vielä auto. Oho! Laittaa just seuraava laukku. Hyvä tossa. Iia, mikä on tarina, käsien tarina-asteikko? Näytä. Kiellä vähän piippas tuossa turvatarkastuksessa. Sydämenkin. Housun nappi. Nyt mennään. Tytöt, tytöt. Mikä fiilis? Hyvä. Kiia, jännittääkö? Jee, nyt mennään. No niin, 10 minuuttia lento lähti. Ja ehkä hei, paras päätös ikinä. Ekarvin paikat. Jalkatilaa. Nella sai ekana ruuan. Näyttäis pastalta, näyttää hyvältä. Jos on kuuma. Sitten katsotaan, mitä me Kiian kanssa saatiin. Tähän siellä on chilin kuva. Onko hyvä? Sitten meidän ruokaesittely. Riisiä, kanaa ja papuja. Tuoksuu ainakin ihan hyvälle. Sitten oli sämpylää ja sitten koudajuustoa siihen päälle ja voita. Ja sitten täällä on näköjään Mexican bean salad, Mexican papun salaatti ja sitten jälkiruoksi on omenakakkua. Täällä on aika lämmin. Ja hei, ekana koneesta ulos. Sitten vielä matkalaukut ennen viimeistä reissaamista hotellille. Voipa vähän näyttää sinua. Da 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 da
Okei. Ei kannata ihan hirveästi, vaikka yksi, koska sitten me mennään kohta syömään. Vai mennäänkö tää kiinni? Siis tää loppuu nyt tää... pitkä matka, mutta se kannatti. Äkkiseltään, just puhuttiin tuossa tyttöjen kanssa, äkkiseltään aivan mahtava oloinen paikka. Me ollaan ihan in love. Ja nyt me mennään vielä kokeilemaan, miltä merivesi tuntuu. Syötiin tuossa hotkasemalla hodarit ja juotiin limpparit. Ja sit kohta mennään illalliselle. Meidän piti valita kahdesta aikataulusta, että mennäänkö aikaisempaan vai myöhäisempään. Niin otettiin se aikaisempi. Mä luulen, että se on meille uimikaallo tuohon. Ui vitsi mikä. Pitäisikö meidän heittää kengät tähän ja testata minkä lämpöistä vesi? Moikka! Ja Hannella meni jo. Ei mitään! Oliko kylmää? Ei. Nella täällä jo aivan täysillä uimassa ja siis on karataalot. Mulla on mekko ihan kastroja. Hei mä luulen kuulkaa, että me ollaan sen verran väsyneitä tästä reissusta, niin me tää ilta käytetään siihen, että me tutustutaan hotellialueeseen. Kohta me lähdetään illalliselle, mennään vaihtamaan vähän vaatetta ja sit jatketaan huomenna. Kiitos todella paljon, että olit mukana meidän reissussa tänne Playa Tauritoon. Ja vai että sanat ei riitä kuvailemaan sitä, minkälainen fiilis nyt on. Ihan super onnellinen ja kiitollinen ja hyvä ja meille tulee mahtavaa viikko, vai mitä tytö? Joo! Kiitos kun katsoit. Nähdään taas. Moikka!